Hyvää päivää kaikille meidän jälkeen, kuten aina, ja se olisi Aisakia taas vaihteeksi. Viimeksi koitettiin pelkillä Angel Deal, sellaista vähän omanlaista haastetta, mitä siellä kommenteissa oli ehdotettu. Ja ei sit sen enempää. Tällä kertaa tuli ehdotus vanha kunnon vanha klassinen Hardy Lost. Koitetaan saada megasaatana hengeltä, joten lähetäs koittele sitä. Mä varmaan kuvaan tämän perään heti toisen, joten siinä menee hetki. Että mä pystyn ottaa teidän ehdotuksia taas, mutta ehdotuksia saa aina heittää. Mutta lähdetään koittamaan, koska Lostin voisi varmaan rerolla tämän. Kunnes saadaan item roomi, joku hyvä aloitus. Mut mites teillä menee? Toivottavasti menee hyvin. Itellä mennyt hyvin. Miten on mennyt viikko? Nyt on perjantai, kun tätä kuvaan on aamu. Väsyttää ihan saatanasti. Mulla just loppu toi koulun etäopetus. Kello on 10:30 aamulla. On ollut sit 7:00 asti hereillä. Eipä sit sen enempää. Hiihtoloma alkoi. Nytte. En mä sitä tajunnut, että se alkaa olla hyvää hiihtolomaa. Tää on kiva. Kiva tietää. Holy shot. En ota sitä. Mitä on täällä? Et hyvää hiihtolomaa kanssa niille, jotka nyt niillä se on. Erisin paljon olla koulussakin, saatana, kun viime viikot oli sellaista pelkkää etäopetusta niin kuin pari kertaa viikossa, eikä kaksi kertaa. Ja nyt alkoi kunnolla, mä oon oh shit, nythän pitää alkaa käymään koululla ja kaikkea, että I bolt years. Laitan tämän joo. Tämä on multa ollut aikaisin, mutta en mä ottaa sitäkään. Nyt on neljä kertaa vittu viikossa koulua, vaan oi shit, nyt kerrankin taas alkaa opiskella ja sitten heti on hiihtoloma sen jälkeen. Nyt joku hyvä. Kohta mä pakko ottaa joku temi. Sas sentään. 2 minuuttia mennyt ja meillä päästy sekasta huonosta pidemmällä. Katsotaan. Seuraava ite, mikä tulee, mä otan silleen koitan. Koitan nyt mennä tänne. Oi perkele, ei mitään hyvää. No niin, millä me aloitetaan? Okei, fierce up, fire it up. Vähän hyvä syöni, totti. Tälle alkuun, joten käy mulle oikein hyvin. Noin. Apua. Täällä ampuu niin vitun kovaa tahtia. Mikähän toi on, olisiko jokeri heti alkuun? Onhan se. Joo. Yleensä mä halusin tällä välttää nämä Devil Dealit tän Lostilla, koska mä haluan Angel Dealit, mutta nyt mä voisin koittaa saada sitä. Katsotaan mitä siellä on, niin kun mennään sen nyt alkuun ihan tälleen. Ei mitään hyvää. En ota nyt mitään. Koitetaan niitä Angel Dealeja, koska siis Mr. Mehän olisi nyt täydellinen, koska sekin nyt on available. Sillä voisi päästä sinne mestaan. Plus se korvaa tän mun D4:n. Mr. Me mun mielestä voisi saada kaupoista, että me pystyy vaikuttaa päästä sinne. Iwas. Dead Ski olisi sama homma. Meillä on 2 niin kuin periaatteessa Dead Skiitä, mitä etsiä. Mä voin mennä tänne näin piiloon ja ampua. Koska mä oon lost. Curse of the Lost. Jep. Avain. Ei mulla kuin rahaa sen Mr. Mihin en myöskään kattomassa, ellei se ole alennuksessa. Late Junior. Champion versio taas vaihteeksi. Mun mielestä tapeltiin tätä viime videossakin vastaan. Joo, tosiaan aina saa heittää ehdotuksia, mitä mä koitan. Vedäks mä challengeja seuraavalla kerralla vai vedäks mä jotain teidän oma keksimiä haasteita. Tietenkin ne olisi paras vetää sit, kun mulla on kaikki itemit unlockattu. Voi mennä vähän hetki, koska mä oon vasta tässä työn vaiheessa ja kohta tulee lisää tavaraa. Mitä tehdä? Tuleeko se repentä se uusi hahmo varmaan? Tässä Apollon ja Forgottenkin vetää ne perusjutut osalta. Apollonilla nyt on toi kriidi ainakin. Done. Noin, eka bossi on down. OP up, tears up. Mutta vähän nopeammin, en tiedä. Joo, alaspäin. Last. Käydäs täällä. Mä saattaa osumaan, koska muuten mä kuolen. Tästä mun tää evassa vittuun täältä.
kestään ikuisuuden tappaa. Dotke mun kaikki kudit. Kuolla, kiitos. Aha, sit taas ollaan täällä. Niinku... Selvä, mä en nyt tarvi näitä, mä haluan sen vitun... Angel Jansen. Spider-Man. Oin, ohoho. Tosiaan nyt kun mä tätä kuvaan kanssa, niin tänään on... Niin kuin mä sanoin jo, että on perjantai, mutta tänään me kuvataan Mikon kanssa vähän tuota Valheimia ja Hitmania tonne KK:lle. Tällaisia one-offeja ehkä, en tiedä, Valheimista voi tulla ehkä sarjakin, jos me nyt tykätään siitä enemmän. Sitten me kuvataan se podcasti vihdoin tässä lauantaina. Ja podcastiin on tätä kyssäret tuolla meidän Discordissa. On epävirallinen Discordi, mutta sinne saa liittyä. Sinne tulee periaatteessa siellä keskustellaan vaikka mistä. Ja sinne tulee linkit aina Discordiin mun ja Mikon videoista, ja sitten tulee Kaljakamujen videoista. Kaljakamut on siis mun ja Mikon toi tällainen projekti, mihin pelataan yhdessä pelejä läpi, tai tehdään one-offeja niinku kahdestaan tai kavereiden kanssa. Niille, jotka sitä ei vielä tiedä, mutta veikkaan aika moni tietää. Joo. Katsotaan Secret Room, josko se tossa, tuskin on. Se tossa. On loputtomat pommit, niin voi vaan räiskiä menemään. Vasettiin samaa roll spacea, kun on tavaraa niin saatanasti. Eipä näy. Siellä. Wink. Missä on second secret room sitten? Tentää fire ratea jonkin verran, niin saa niinku nopeasti tuhottua asioita, vaikka ei damage. Damage kyllä pitäisi saada. Damage on jotenkin alempana kuin normisti. Paljon se on? Yksi, okei. Okay. Laskiks se sieni sitten sitä? Varmaan kyllä. Noniin, voitko kuolla? Kiitos. Näin, ikkästi. Oliko se toi joku jompiku mennyt sieni? Se ei, mä saan muuten Fungain kohta, mulla oli kaksi sientä. Saisiko mä tässä sen Fungain transformation? Mä en muista, mitä tarkalleen se teki, mutta... Kuitenkin. Tarvis vai damagea lisää, eli Small Rock, Tinder Rock ei taas ole näkynyt ollenkaan. Hinted shit. Meillä on kaksi saatana näitä. Katsotaan mitä täältä löytyy. Mitä on täällä? Ei mitään kivaa. That's for sure. Hämikset pois, kun on ne vaarallisimmat osuukset näistä. Forever Loneilla tappane. Tässä voi olla second secret roomi. Jep. Tämä on meille turha, mutta otetaan se silti. Avaimia sen verran, että mun käyn katsomassa mitä täällä. Otetaan Pillar Neverending Storage avain. En mä oikeastaan tarvi näistä mitään. Tämähän on syvä tämä juttu, mutta meillä ei mulla rahaa siihen. Tietenkin voin pommittaa vaan tätä näin, että mä saan sen. Okay. No niin, annas vähän enemmän saatana mitään vittuakin. Noin. Missing base, jos mä kuolaan, mä tullaan lostien takaisin. Wow. Pillerin mom on drowsy, two of clubs. Noin. Mitähän meillä olisi täällä? Item generaattori. Jolp. Eli se vetää meidän trinketin, eikö vedäkin? On se parempi kuin E-Boss. Book of Secrets se voidaan popata. Ihan turhaa poppasin kyllä. Vetää tämä Book of Sin, se on parempi kuin D4. Gulp vetää meille jonkun trinketin, jos me saadaan sen tikki, niin me saadaan siltä se pois. Roll spacea, onko?
Eipä taida olla. Littlehorn. Hyvä damakea me silti tehdään, koska meidän fire rate on niin vitu kova. Tarvis vaan damakea. Nyt kun tää pudotas vaikka Odd Mushroom sen damakea, niin mä saasin Fun Guy, niin sitten mä saasin damakea lisää. Onko se pommittaa itse? Ota tosta tuon kärpäsestä tähän mallia. Noon. Saadaan diiliä aika vitu varmasti, koska 100% chanssi. Old me, tää antaa meille. On kaksi paskaa. Nyt me taas declinaa tämä, että me saadaan se vitun angel diili. Enkeli chanssi on 50%. Tää on täällä. Onko täällä sänky? Siinä pitää nukkua, niin saa tota... juttuja. Yksi avain säästä sen ehkä jonnekin muualle. Pommitas toi. Tässä piti nukkuu joo. Just oli semmoista tarpeeksi monta kertaa, että unlockkaa jotain ja se unlocki tulikin siinä. Noin. Roll space, mitä on täällä. Tech joku. 5.5 taisi olla. Olisiko näin ananakset lentää tänne päin? Tämähän voi toimia. Pitäis vaan saada se vitu megasaatana avain sydemi kombo paska, että sinne pääsee. Kärpä. Sieltä tuli avain. Nyt mä voisin käydä avaa sen niin tun arkun täältä. Hyvä rahaa. Steam sale olisi hyvä. Mun tässä näyttää kauppaa käydä läpi, että mä saan sen jutun Mr. Mean hommattua sieltä. Mun mielestä se voi spawnata tota... item roomeihin, koska siellä mä oon nähnyt, mutta onks mulla ollut silloin chaos päällä? Mä en ihan tiedä. Slotti voi pudottaa meille kortin. Tai Bob-itemin. Toivon sen korttia. Tarvii Bob-transformaatiota tällä hetkellä. Korttihan sieltä tuli. Ui. Lovers, mutta se on turha kortti. Epic. Diamonds oli rahat. Taisin 12. Katsotaan, jos me saadaan lisää kolikot jostain. Petrified Poopikin olisi hyvä. Mä voisin sen gulvata sen. Hyvin näen tässä Matrixalla kaikki budit, mitä mä ammun. Voiko tää itemgeneraattori ottaa trinkettejä? En usko. Avainta säästää sinne ihmehuoneeseen. Pommi avain. Nyt mä voin tässä avata tämän lol. Sää pommeja. Näistä tulee muuten... Jep! Oh no! Tää on pahempi homma. Ei! Nyt on paska paikka. Nyt on kakkapökäle. Ei! Kuolkaa pois. Okei, hyvä. Selvittiin siitä säikähyksellä. Homma ei mulla sen verran, mun siettiin noista Magic Mushroom tai sienitemi. Ihan sama mikä sienitemi mä saan. Mä saan sen Fan Guy Transformation. Eli se yhtäkkiä, että joo, tarvit 15 niitä sieni. Mun mielestä on 3. Eikö jokaista tarvit 3 transformaatioa? Onko siellä jotain epic transformaatiota? Joo, kerää niitä 15. Skadam, popataan toi, se on sydän, se on turha, täällä on kolikko. Magic Mushroom! Magic Mushroom! Sieltä on Liberty Cap. Liberty Capin mä itseasiassa voisin gulpata. On, se on perma Liberty Cap mulla käytössä. Mikä on pillerimme? Perks. Jaa, yeah, shit, okei. Okay. Mut se ei muokannu mun statsia ollenkaan, Leel. Magic Mushroom. Magic. Bad guess. Itemiä ei ole vielä saatu, pudosko sieltä tätä? Ei. Se meni ihan pommeja, mutta eipä nyt haittaa. Nytte meillä on. Mun damage tässä, ei kun Liberty Cap ihan muuttaa mun damage, joo kyllä. Tota, en mä käytä tohon pommiin.
Nyt ainakin rahaa ton jälkeen. Mun on tässä piilossa ihan nätisti. Sillä kiltisti ja hauskasti ja... Toivon vaan kaikkee. Mä en tiedä tuolla Missing Posterin mitään. Toimiks edes Lostin kanssa? Ja näette, ne on Discord-jutut. Ne on just niitä kysereitä, mitä tulee sen podcastiin varten. Tää on meidän Discordissa, niin... Nyt näkyy tuolla kaikille. Nyt voisin popata ton. Nyt mä en voi pääse kauppaan, ellei me saada avaimia. Eli jos tuolla olisi nyt toivitun se avain ihme juttu. Niin Mr. Miehen avaa kaiken. Tää on tää creepshot juttu. Tää tulee nyt semmi useasti. Kauppamme on täällä, mutta emme pääse sinne. Ellei tää pudota meille avainta. Avain. Strengthi on ihan ok. En mä nyt pommita. Taas kestää ikuisuus. Avain? Ei. Shotana. Ah. Explosive shots. No joo. Ilmanen itemi otetaan se. Tää voi fakkaa meitä muroihin, mutta ei voi mitään. Boom. Trange. Oh, et tilaa. Ei toi tarttu, hyvä. No. Ja ei, ja ei. Perse. Eipä tuu avaimia, ei tietenkään. Mitä täällä oli maassa? Mitä oli tää laversio? Voisin kantaa nyt molempia, mutta... Mm. Perma Liberty Cap on ihan ok. First roomissa voisin käydä, mutta se on taas riski, koska mä voin kuolla siellä. Paitsi niin, mä otan... No niin, jos mä otan damage, niin mä pääsin sieltä pois. No, koetetaan staini, voi perkele. Taas vähän blokkia. Oppa nyt se ton strengthin, saa vähän lämää. Tuhottuu tää nyt nopeemmin tän paskapään. Missä se on? On Einstein. Ui. Vittu! Tää on tän skämmeri. Au. Miten toi tuhos ton paskan? Vai räjähtikö se mukaan siitä mun paskajutusta? Älä spämmi tätä iskuas! Nyt toi tuhoa ton vitu pommi. Okei, hyvä, se kuoli. Jeesus juise. Haluan sitä angeliiliä, sitä angeliä, sitä oikeeta, tietynlaista enkeliä. Jos me nuketaan sut. Noin. Sieltä tuli avain. Mä vaan saattaa tota, noin. Nyt voidaan mennä sinne kauppaan. Nyt, enkelit. Onko heitä päällä tämän maan? Saanko mä tämän vitun runin vihdoin Lostilla? Done. Missä kaupan pitää taas olla toiselle puolelle koko manteretta? Eipä nää, Mr. Meter. Voin rerollia. Voin nukettaa on. Alennuksessa antaa mulle enemmän avaimia, joten... Tämä vielä. Backpack, se on... Tommata muuten tuolta. Noin. Toinen uusi. Extra activity room. Okei. Okay. Pystytkö sulla kaksi? Meinaa miten? Bursting.
Anyway, noin. Nyt mä sain ton podcast-listalta, niin me repun mä sain sen unlockattua vasta mun mielestä muutama runi sitten, mutta se on nyt pois sieltä. Extra Active. Active on tämä mun ihme, tämä kirja tuolla noin. Miten se toimii kaksi? Käyttääkö se molemmat samaa aikaa vai niinku hää? Noin. Tyhmää. Ei mä spillereet jaksa kattoa. Perks. Mä voisin nukettaa noinkin pommikoneet. Ups. Hei, tää oli... Tää on hyvä tää Humble Inbound. Tuolla mutta ite me menny sinne kek. Hyvä, räjähtäkää, antakaa mulle Magic Mushroom. Hei. Ihme juttu. Oop, ei oo rahaa. Dead bird. Tämä on vähän useless meille, mutta... Ehkä se voi auttaa. Omaiva moshinderu. Dead. Hyvä. Ui. Apua. Räjähtäkää pois. Kaboom. Tulee vaan sydämiä, mä tarvin niitä. Täällä on meidän bossman. Wonderland. Stain 2. Mikähän bossi se on? Ei mitään idea. Mä en muista oikeastaan koskaan näiden keivien bosseja, mitä täällä voi tulla. Muuta kuin Steinin. Beep? Ehkä? Beep beep motherfucker. Joo, eipä täällä muuta varmaan ookaan. Mennään vaan bossiin. Meidän Angel Deal taas on laskenut, koska me mentiin kerros alaspäin. Ja. Jep, jep. Voisin tutkia vähän lisää, mutta antaa olla. Gördin on sehän täällä voi olla. Unohan sekin on olemassa. Siinä tulee saman tien 4 räjähystä, että mitä sitten ottaa vastaan netisti siitä, niin... Vähän lisää pommia niskaan. Noin, hyvä poika. Ja Gördin on dead. Eikä se tuu diiliin, saatiin vaan HP-appeja, mitä me tiedetään taas mitä. Joku 50-50, 50% chanssi sadasta. Ei tule. Mä en ymmärrä näitä Angel Dealia, kusettaa saatana. Ja tiedän sen, että väärinpäin risti on Devil Deal, niin kuin no shit, ja sitten ylöspäin risti on Angel Deal. Missähän on meidän secret roomit? En mä saaksä tutkia tätä kerrosta enempää. Varmaan nyt sieltä tulee kysymys mulle suoraan, ja mulla se sanotaan, että kyllä, mutta kun mä kuvaan, niin mä pystyn vastaamaan. Puhelimen lope. Mikko olisi paikalla. Palsta. Nyt on taas Devil Deal isompi kuin Angeli. Ei! Apua! Kun nää vielä ampuu, kun ne hyppää niinku kusipäät. On. Kuolue pois. Damake ei vieläkään saatu niinku yhtäkään damakea. Ei taas. Vittu, se käveli suoraan päin. Avaimia riittää. Täälläkin pystyis farmaa, mutta mulla ei mitään sellaista keinoa, miten ressii mun toi HP.
Jos mulla olisi loputon Holy Mantle, niin sitten se ei olisi ongelma. Saataisi sieltä ne enkelit, mutta Lostilla se on vähän vaikea saada. Keeperillä toi, jos se meta saisi ton Swallowed Penin. Rahaa on, kaupassa pitäisi vaan päästä käymään. Drift Kingejä, ei, pois. Venom Poisonous. Oh! Death ja Judgment. Hei, tosta mä saan muuten... He! Noin. Nyt tuli se enkelikili. Tai varmaan vitun devil, niin kuin aina. Missä mun itemi? Kek. Tää toinen oli loversi. En povata sen, kun mä tee sillä mitään. Lovers. Sen tai noin ei vaihda suuntaa, mihin ne ampuu. Toi nukehtaa. Et tuu tänne! Hyvä. Onks tuohon nää kivet? Ja noitten läpi ei voi ampuu. Ui. Mitäs tällä kertaa? The sun on hyvä. The source. Tää avaimia. Mä oon pommeen sen verran, että mä käyn taas täällä. Ei saati ainakin yksi sun lokki, mikä on hyvä. Donation machine. Roll spacea siellä on. Kollegoita. Hyvä. Nyt kun sais sen Mr. Mean vaan sieltä, niin on se ihan jees. Voisin ottanut Devil Dealeäkin. Että auttaaks tää mitään enää, kun tässä nukkuu, mutta on tullaan saanut kaikki ne unlockit auki. Oliko se mukaan yhdestä vitun nukkumisesta kiinni, että mulla olisi joku tullu. Toi on dead. Voi viina. Tinder Rock ei näkynyt yhtäkään tässä runissa. Where are they? Mä haluan sen Small Rockin. On ainakin rahaa. Mun olisi ehkä pitänyt tuota batteria ottaa, mutta no jaa. Tää ei oo kiva huone. Tää ei ole yhtään kiva huone. Voi viina. Väh. Minä sanon, no öljy ja jo vittu paska räjähtää. Hämis. Minä spawnan hämiksenä, kun ne kuolee. Miks mulla äsken oli... Ette kiemuroita tää mun nimet tekki. Onko se ollut aimi? Aimbotti päällä. Booming tiersit. Taas tulee näitä sydämiä, mitä me tarvii. Tää on cursed roomi. Tääkin vois kääriä, jos mulla olis kapit tota vitun chanssi. Vielä. King shit! Meinaa edelleen tiedä miten. No I'm dead. Wow. Nyt ainakin avaimia. Chocolate milk. Kokeillaan. Ammutaan aika nopeasti. Otin siitä vähän sitä damakeekin. Mitä halusin. Nyt muuten on greedi tuolla, kattokaa. Eikö ollu? Mä en tarvii näistä mitään, fuck. Mä haluaisin rerolla nämä, mutta kun ei pysty. Saatana. Joo, ei kai muotaminen bossiin vaan. Tää on just tätä mun tuuria, kun ei tuu vaan enkelidiilejä ja ei tuu fucking näitä. Sitä Mr. Meatä tai Dead Skiitä. Milloin viimeksi mä oon nähty Dead Ski? Siitä on hetki. Ei vittu. Saanko mä sen pommin niihin kiinni? Kiitos. Vau, wow, olipa hyvä heitto.
Nohan nyt pyörii. Eh, saatana se osu. Spin the wheel. Saatana hullu. Ja Angel Deal ja Pentagrammi sit samantien, nice, okei. Okay. Lazarus Rex, en mä silti tee mitään. Mä en muista mitä tää teki, mutta se nyt ainakin. Mut hei, Angel Deal. Gabriella heti alkuun. Saatan, saan. Ei se osu! Ei! Okei, okay, voitin. Okei. Okay. Näin. Ja toi kiipis boostaa chance, mikä on hyvä. Onks mä katsottu Secret Rooms? Ei, okei. Okay. Miks se näkyy nyt? Ei kun saan. No, se on lulu. Moi vittu. Mä saattu on ainakin tää Creed. Mä tarvis vaan sitä vittu damakea, että mä saan sen fucking megasaatamon hengiltä, jos mä sinne asti pääsen. Mä oon tärkein pilleri. Jes. No, ainakin nyt on taas chanssiä. Täältä kun nyt taas peli on sellainen, että et sä saa vitun Angel Dealia. Miksi sä sellaisen haluaisit? Oot sä vähän tyhmä. Fuck up. Kyllä selkeästi vihreä kiilto siinä. Oi siit. Truuna. Miks toi tällaisia huoneita? Niinku, tästä taas menee ikuisuus tappaa tämä sankari. Oi viittu. Ei nyt. Vaan se suus. Kiitos. Ups, meni näköjään huonosti pois. Okay. Täällä ei sitä championia ainakaan. Tänään kuolee yhdestä, kun mä charkeen tätä joku meemien. Ei saatana. Olisin tyytyväisenä, että mä saisin nää vittu tapettua niinku nopeesti pois alta. Tää vaan. No, ehkä tää on parempi kuin Missing Pace, koska mä en tee Lostin varmaan mitään sen kanssa. Niin. Hermitti, vees meidät kauppaan. Toi nostais mun Devil Chance ja mä en nuketa sitä. Ton mä otan. Ja se menee tuolla sivuun. Shit! Se on ilman. Tää toiminut sellainen. Oletko mä lämää, jos mä käytän tätä? Ja miten mä voihan näitten vitun välillä? Okei, R2 selvä. Yes. Tää on hyvä. Thinking Shishur, se on hyvä. Mitä te täällä teette? No nyt teette kuolle lähestä, selvä.
shit. Hyvä. Missä on meidän itemi? On se kyssäri. Elämän suurin kyssäri. Ton. Joku sienen kun saisin, niin sitä nauttisin. Phil Fortune. No. Ei sillä mitään tuolla kortilla. Missä on meidän itemi? Yksikö tänne? Saatana. Boom. Sitten kun nääkään koottais mun laaseristyöstä. Damage nyt on 5.2, mutta se taitaa ottaa se Liberty Cap. Sitten ei. Onks se muka tää? Ei kun pentagrammi, sen mä sain lol. Algis on hyvä. Ja miksi mä tässä kerroksessa kaupassa kävin, koska mä sain ton vitun pink... Eikö, löysinkö mä ite mä roomin täälläkin? Eikö se ollut toi vitun pinkin shares? Voiko se viime kerroksessa? Vittu kun mä en muista, kun tuo kartta ei näy. Saatana. Hollow. Flat. Ei. Perkele. Ette tule tänne. Ei, ei, ei. Pysykää pois. Ei! Vittu! Mä olin just painamassa sitä algista. Saatana. En keren tarpeeksi nopeasti. Oi vittu. Ei voi mitään. Oho. Joo. Kirjoittakaa kommentteihin mitä. Jossain vaiheessa kuvataan sitten. Mä kuvan tähän perään heti toisen. Niin tota... nyt kun tässä on aikaa, niin... Niin. En pystynyt noudattaa sitä, mitä te kommentoitte tähän videoon, mutta mä teen sen sitten jossain vaiheessa, jos teille ehdotuksia on, mutta eipä mulla muuta. Kiitos kun katsoitte. Niille alkaa hiihtolomaa, niin hyvää hiihtolomaa ja nähdään me taas ensi videossa. Se on moikka moi.